Moro taas. Tänään tullut mieleen pari asiaa, nimittäin väsymys ja sota. Ja miten ne liittyy toisiinsa. Tuolla pyörällä kun ajelee, ja jos iskee väsy, niin olisi ihan vitsin tyhmä jatkaa matkaa. Sen tuntee käsissään, kun joutuu rupeaa puristaa tällä henkisellä termillä omalla voimalla, omissa voimissa. Kun sen pyörän pitäisi saada vapaasti vähän hakea reittiänsä siinä niin kuin ohjastajan alla. Ja ohjastaja vain ohjastaa ja niin kuin ratsastaa siinä mukana. No, kun väsymys iskee, niin ei sitä puristamista tule mitään. Ja sitten vetää lipat. Sitten mä oon ajatellut näitä meidän hengellisiä julisteja, mitä on ollut tässä hirveitä seksiskandaaleja. Jännä juttu muuten se, että sekin aina jonnekin aivan primääri viettiin menee toikin homma, että sieltä se saatana yrittää ja onnistuukin tosi usein, ikävä kyllä. Ulkomaista puhumattakaan, raha, seksi, naiset, maine, valta. Paljon muuta ei tarvita. Niistä viedään kuin pässiä narussa tosi usein. Ja miksi viedään? Monet puhuu hyvin ja ymmärtää sen juttunsa, mutta sitten kuitenkin käy tuommoista noin. Ensinnäkin, toi on hyvä vertauskuva, tämä panssarivaunu. Kun yksi ihminen nostetaan jalustalle ja se on jonkun ministeri, niin aina käy sitten sillä tavalla, että siellä on myöskin se yksi ihminen vastaanottamassa kaikki ne vihollisen palavat nuolet. Ja se on oikein maalitauluna. Jos ei siinä ole veljeksiä ja siskoja rintamassa, niin kuin ottamassa osaa niitä osumia ja rukoilemassa, niin tulee turpaan niin, että tukka pöllyää. Ja sitten jos on väsynyt, ja kun tulee turpaan niin, että tukka pöllyää, sitten tulee lipat. Ja mitä isompi ministeri, niin sitä enemmän saatana sitten koittaa niin kuin siihen myöskin niin kuin targetoida ja tulee törkeitä skandaaleja. Pitäisi tajuta osata levätä. Ei sodassakaan koko aikaa hyökkäillä, vaan välillä otetaan lepo. Äärimmäisen tärkeää on mennä taivaan isän niin kuin läheisyyteen. Eli sinne, mitä Raamattu sanoo, sinne niin kuin menee omaan kammioosi ja rukoile. Katsokaa Jeesuksen ministeriä, mikä oli 3 vuotta, niin vähän väliä siellä evankeliumissa lukee, kuinka Jeesus vetäytyi yksinäisyyteen rukoilemaan. Koska yksinkertaisesti ei ole mahdollista omassa voimassa jaksaa kovinkaan pitkään. Meillä ei akut kestä pitkään. Meillä pitäisi olla koko ajan niin kuin välittömästi, kun vähänkin rupeaa väsyttämään tai jo ennen sitä, niin laturissa. Ja laturi on tuonne ylöspäin taivaan isän luokse. Eli siinä ajatuksia sodasta ja lepäämisestä, että muistetaan levätä. Se tuli tuosta pyörällä ajamista mieleen, kun en mä enää jaksanut. Mä rupes kädet puutuun ja muuta tällaista. Mutta otetaan siitä tuommoinen hieno koppi tuohon hengelliseen elämään ja koitetaan viettää taivaan isän kanssa 2 keskistä aikaa mahdollisimman paljon. Joudun itsekin jatkuvasti tekemään parannusta. Siinä tuntuu, että moni muu aika ja kiire vie niin hirveästi. Hirveän oikein leijonan osan tästä elämästä. Mutta ottakaa me mallia Jeesuksesta ja siihen minä sinua tänään kehoitan. Jos et tunne vielä Jeesusta, suosittelen. Sano hänelle, että en tunne sua, voisitko jotenkin ilmaista itsesi. Ja se sitten kuule tapahtuu. Sitten alkaa tapahtumaan.